Aatelkaa. Suomi täyttää 100 vuotta. Ettekö te ymmärrä? Nyt juhlitaan tällä biisillä sitä. Let's go. Suomi 100 vuotta. Suomi 100 vuotta. Älä kesken juhlien pois me vaan juhlitaan. Semmonen treenipäivä tällä kertaa. Kiitos kaikille, jotka katsoivat, tykkäävät, pidit. Laita kommentteja alas, jos on kysyttävää, mutta kertoa tilaa ihmisessä kanava. Niin mä teen varmaan lisää tämmösiä ja etäs muuta. Morjens. Aasiaan. Suomi 100. Suomi 100. Suomi 100. Kyllä, se on Suomi 100.